meillä oli sellainen tilanne, yksi tuttu lähti Jenkkeihin yliopistoon pelaamaan jalkapalloa. Ja meillä oli sellainen tilanne kavereiden kanssa, että me oltaisiin oltu silleen, että mekin haluttais mennä, mutta meillä kävi sellainen juttu, että me ei tiedetä, että miten sinne lähdetään. Ja idea oli hyvä, se lähti sinne ja mä ajattelin, että mäkin haluttais tonne, että me oltiin kumminkin Suomen parhaimmistoa sillä lailla, että no mitä sinne lähdetään, sit se vaan jäi. Ja nyt se meidän kaveri on pahtanut menemään siellä, se on tällä hetkellä tohtori, opettaa yliopistossa, se on muuttanut koko elämänsä Jenkkeihin ja sillä on ihan sairaasti fyrkkaa. Ja mä ajattelin, että se pääsi sinne jalkapallolla. Ja miksi mä ois päässyt sinne jalkapallolle? Niin tästä silloin, tää on jo 14 vuotta vanha juttu, mutta nyt se avataan nämä haavat jälleen uudestaan. Antti, nyt voit käydä vähän läpi, ettei kukaan tee tätä samaa virhettä, minkä mä tein silloin pienenä poikana. Niin, eli urheilu on myös erittäin hyvä mahdollisuus lähteä tuonne yliopistoon. Niin kerro vähän siitä. Joo, eli itse on jalkapalloilija justiinsa. Ja idea tämän koko firman tai mitä me perustettiin on just se, että kun mä itse olin vaihdossa aikanaan, niin mä sitä kautta sain yhteyden sinne, että mä pääsen pelaamaan jalkapalloa. Se oli tosissaan aika vaikea prosessi. Ja nyt kun mä itse pelasin jalkapalloa yliopistotason siellä Suomessa kakkosdivisioonaa ennen sitä, niin se valkeni tosissaan, miten se homma toimii. Ja sitten me ollaan luotu verkosto valmentajista, kouluista. Ja sitä kautta pystytään löytämään jokaiselle, lähestulkoon jokainen urheilulaji, eritasoinen urheilija. Oletko Suomessa, jalkapallo on hyvä esimerkki, mutta oletko Suomessa 4. divisioonan pelaaja ja sä pystyt Yhdysvalloissa, ehkä et urheilustipendillä, mutta sä pystyt urheilemaan yliopistotasolla, missä sulla on silti lähestulkoon veikkausliigan olosuhteet. Eli niin täyspäiväiset fysioterapeutit, valmentajat, hotellimatkat, kaikki on maksettu. Jos sä oot huippu-urheilija, niin sä saat semmoisen vähän niin kuin saisit ammattilainen. Mahdollisuus saada täystipendi. Sä lennät peleihin, niin kuin Havaijilla sä lennät charterkoneella suurimpaan osaan matseihin, Kaliforniaan, mahdollisesti New Yorkiin. Kaikki hoidettu sun puolesta. Ja se, että sä saat arvostetun kansainvälisen tutkinnon samalla ja valmistut silleen, että sä oot kehittynyt huippuympäristössä ja sä valmistut tutkinnolla, mikä takaa sulle työpaikan, jos sä et loukkaannut tai päätät lopettaa urheiluuran, niin on ihan huikea. Eli mä olin itse opiskelun jälkeen, kun pelasin 4 vuotta, niin mä olin urheilufysioterapeuttina, kun opiskelin, niin MLS, eli Major League Soccerissa töissä, mikä vastaa niin kuin jalkapallossa NHL tai näitä. Eli ammattijalkapallossa töissä, ja kun mä juttelin siellä, että sulla on Harvardista jollain tutkinto ja sä pelaat ammattilaiseksi jalkapalloa, ja mietin samaa, kun sä oot 24-vuotias Suomen pääsarjassa, ja sä tienaat just, että sä elät, mutta sulla ei ole mitään tutkintoa, niin mikä on se ero? Niin just siinä miettii, että kuinka suuri mahdollisuus on urheilustipendin kautta maksaa koko opiskelu kaiken sen tuen lisäksi, minkä sä saat Suomessa, opintotuki, Kelan tuki. Ja se, että sä voit treenaa ammattimaisessa ympäristössä, niin se on kokonaisuutena ihan huikea mahdollisuus. Ja toihan on just niin kuin sanoit, Antoni, toi mahdollisuus sillä, että kun ihminen miettii, kun laitetaan taas lyödään se rahamäärä tuohon, mitä pitäisi lukukaudesta maksaa, niin just toi, mitä sä sanoit, että minkälaisia erilaisia vaihtoehtoja on, että jos joku on erittäin hyvä niin kuin taitoluistelussa tai jossain niin kuin voimistelussa ja muuta, niin Amerikassa se on yliopisto-urheilu on todella isoa ja just se, että nykyään kun on esimerkiksi kamerat, kaikki maailma on tullut niin paljon pienemmäksi, eli päästään periaatteessa vähän niin kuin näyttämään omaa osaamista, niin se mahdollisuus se, että täällä pelaa kakkos-kolmostivarissa fudista ja on omastaan mielestä ehkä maailman paras ja haluaa treenata ja tekee siihen eteen töitä ja saa esimerkiksi puolistipendi sinne ja sitten sen jälkeen saa sitten Kelan tuet ja näin, niin tämähän on ihan sellainen mahdollisuus, että jos vähänkään urheilija on, niin mä olisin käyttänyt tämän silloin, koska mä lähdin silloin Samoniin 4 kuukaudeksi hiihtopumpiksi ja sitten jäänyt käteen yhtään mitään, voi sanoa. Että ainoa mikä jäi käteen, niin Ranskan liiga, kun pelasin tuota lätkää silloin, niin Ranskan liiga kysyi mua, että voisi tulla sinne pelaamaan Ranskan liigaa. Mä olin saanut kaikki talot ja tällaiset, mä olin silloin, että mä oon hiihtopummina täällä, en mä tuu mitään lätkää nyt vetää tähän näin. Nyt lasketaan, että... Mutta mä olisin kyllä ollut sellainen ihminen, jos ton tyyppisiä ihmisiä olisi täällä ollut silloin, mä olisin ollut Studiamessuilla silloin 2000, niin mä olisin saman tien kysynyt, että mitä pitää tehdä ja mihin pitää lähettää videoita ja mitä pitää kertoa mun mestaruuksista tai muuta, niin mä olisin ehkä siellä tohtorina kaverin kanssa nyt, mutta se mahdollisuus nimenomaan, sä oot ollut siellä, miltä se, niin kuin se yliopistourheilu näyttää? Siis ihan uskomaton kokemus se, että mä lähtisin, jos siinä olisi sitä 4 vuoden rajaa, niin mä olisin lähtenyt uusiksi sinne, mutta niin just se, että sä 4 vuotta saat urheilla siellä, ja
kouluvaihtoehtoja tasollisesti, sarjatasollisesti on niin monta, että jokaiselle kyllä löytyy. Että haluatko vaan harrastaa tavallaan opiskelun ohessa vai haluatko tosissaan panostaa siihen täyspäiväisesti, niin aina löytyy mahdollisuuksia eri kouluja, missä me pyritään auttaa just, että me löydetään jokaiselle henkilölle siitä tuhansien koulujen joukosta se oikea. Se on se tavallaan se meidän homma ja siinä me pyritään tekemään jokaiselle se mahdolliseksi. Urheilulajeja on niin montaa tytöille, pojille. Kyllä se niinku on ainakin semmoinen kortti, mitä kannattaa vähän katsoa. Et ei se aina oikea jokaiselle, mutta jos haluaa jatkaa urheilua ja miettiä opiskelua ja urheilun välistä, niin en tiedä yhtään parempaa paikkaa. Mun on pakko tehdä nopeasti Aleksin kalluppi tähän näin. Kuka rakastaa urheilua? Käsi ylös nyt! No niin, kato kuten huomaatte, Suomessa me saadaan ehkä vielä tulevia maailmanmestareita tänne joku päivä. Nyt se mahdollisuus lähteä opiskelemaan ja sitä kautta saamaan hyvää valmennusta, niin se on teidän keikkaa, kannattaa tulla juttelemaan.